tiedä missä on mun rajat. Kokeilepas sä itse. Teillä on vähän energiaa. No se oma lelu vaikka sieltä. Me nähtiin jo nyt tuollakin iltaa silloin. Se on vähän niin kuin, että mihin mä menisin. Mitä täällä tapahtuu? Se on mulle riittänyt. Paljon hauskaa.
Eli katsotaan tätä, sitten sä voit kysyä, jos tulee jotain mieleen. Eli toimintakyky, siinä on erikoiskokeena kelkka ja sitten on pimeä huone plus sitten koko testi vaikuttaa siihen. Niin siis kelkanhan se pikkasen vaati apuja, sitten pimeässä huoneessa se oli vähän sillä, että kun sitä mietittiin, että se ei sillä ensimmäisen kerran, kun se meni sun ohi, niin sillä ei mitään tapahtunut siellä, että se olisi häntä heilunut tai mitään, niin kuin, että se olisi jotenkin merkannut sut siitä. Sitten se jäi vähän niin kuin ihmettelemään, mutta se oli aika sillä rohkea kuitenkin, kun se liikkui siellä pimeässä huoneessa, että se ei ollut mitenkään heikolla jäillä tai mitenkään, että jos ajatellaan sillä, eikä silloin muutenkaan niin kuin tässä testin aikana mitään ylimääräisiä sapsymisia eikä mitään. Että sehän kulkee kuin junan vessa niin kuin sun mukana, niin kuin, että ei ole mitään semmoista. Että jos ajatellaan, että se on eräänlaista koiran myös rohkeutta, niin kuin itsenäistä rohkeutta toimia noissa tilanteissa, niin että se on kohtuullisen pieni. Että siellä on semmoinen tietynlainen kuitenkin. Ja tosiaankin siellä pimeässä huoneessa niin se, että sit kun sä kutsuit sitä, niin kun sitä just, kun sä niin kun annoit sille muutaman
et kutsuit nimeltä, niin se ei niin reagoi mitenkään. Et normikoira niin yleensä heilauttaa häntää tai jotain vähän kysymysmerkkinä höristää korvaa, niin se ei niin hetkauttanut sitä mitenkään. Että... Olisi aivan tietyllä, jos olisi huutanut, että tule, mutta ei se niin, mutta että kun sä tavallaan niin sitä yritit houkutella, niin sit ne ei tehonnut ne houkutukset. Et se sitten vaan niin liikkui siellä ja se oli vähän semmoinen, että se oli vähän niin kuin sillä, että joo, että mä etin täällä, että mä kerkeen. Mun silmään se vaikutti hyvin ruokahakuiselta. Sitä kiinnosti toi keittiön puoli ja sit se pakastin ja se niinku Mutta sekin kertoo tietysti koirasta jotain. No sitten kun sä jätät sen yksin tohon seinälle, niin ei se siinä osoita mitään terävyyttä. Että se on ilmeisesti sitten jo vähän kaikkeensa siinä vaiheessa antanut. Et kun ajatellaan sillä, että sit kuitenkin tuo puolustushyökkäyksessä ja tuolla se reagoi niin kuin nopeasti. Mutta se, että se aika selkeästi rupesi häntä laskea ja muuta, niin en mä viittinyt sitten enää lähteä viemään sitä pidemmälle. Mutta että plussaa tietysti se, että sit se on heti kaveria mun kanssa. Että ei se nyt siinäkään mitenkään semmoinen on, että jes kiva, että sä olet, mutta se omaan tyyliinsä on sillä, että joo, että silität vaan ja ihan tää tilanne on ok, kun hyökkäys on päättynyt, niin että ei lainkaan terävyyttä. Puolustushalukootte yhdessä laumana liikkeellä, niin joo, se reagoi hyvin aikaisessa vaiheessa, mutta sitten se vetäytyy sinne takavasemmalle ja sitten se on niin kuin, että hoida se tää homma. Tää on, mutta sen pienen verran siellä siitä halua on, että yritystä on, mutta taitoa ei. Taisteluhalu alun keppileikki. Ja keppileikki kiinnosti jopa ehkä enemmän kuin se oma lelu. Niin kohtuullisen pienen verran siellä sitä on, että siellä on ihan selkeästi, sehän syttyi ihan niin kuin, että oli tosi kiva juttu ja se otti siitä kepistä kiinni, mutta eihän se puruote semmoinen ole, että se ottaisi siitä kunnolla kiinni ja se pystyisi vastustamaan. Mutta se oli kuitenkin siellä sen hampaiden välissä ja se vähän vastusti hetkittäin, että se ei ollut ihan, ja myös mun kanssa, mikä on niin kuin ihan iso plussa. Hermorakenne, kuinka se kuormittuu, pikkasen tulee kuormaa, että näkee, että vähän hilsettä rupeaa pukkaan kaulalta ja muuta, ja sitten semmoista pientä, mutta se ei ole mitenkään, kun se on niin vähäeleinen, niin ne ei ole mitenkään semmoisia valtavia ne sen reaktiot, mutta että vähän joutuu houkuttelemaan ja muuta, että se ei ole ihan sillä streitti aina kaikkien tilanteet, että ne palautumisajan pituudet vähän vaihtelee, että on semmoista pientä hajontaa siinä. Mutta että +1A hieman rauhaton. Temperamentti, että kuinka se niin kun, no nytkin jo hyvin kohtuuvilkas on, että ei mitään ylenpalttista, että sit kun ei tapahdu mitään, niin sitten ollaan hyvin rauhallisesti, että +2. Kovuus, kuinka se muistaa, niin hyvin näkyy tuossa haalarilla, kun tuutte uudestaan, niin semmonen pieni sievä väistö. Sitten kun se toinen kerta siihen haalarille tuutte, niin siinähän ei ole sitten enää mitään. Sitten se on jo niin kuin nollattu se tilanne, mutta että hieman pehmeä +1. Luoksepäästävyys on kunnossa ja laukaukset on ihan laukausvarma, ei se niihin reagoi. Et silloin vähän ehkä sit semmoista pientä painetta sitten niinku jo tästä, kun on kiusattu ja muuta, että se ei niinku itsessään niihin laukauksiin ei niinku tapahdu mitään reaktio. Eli emme miinusta mistään mitään miinuspisteitä, niin se on 155 pistettä. No niin, hienoa. Kiitos. Kiitoksia, oli kiva kun kävitte. Joo.